Erinomainen näytelmä ja loistavia näyttelijöitä, että tuntui ihan niin kuin ammattimaisilta. Nuorten omaa juttua, se oli ihan hyvä mieli. Vähän jännitys, pieni sellainen hyvä jännitys. Mua ei jännitä yhtään. Mä jännittää jos ikan. Ihan ottaa 5 tähden saavutusta. Suoritetaan parasta mahdollista ja katsotaan missä riittää. Hullu juonekään. Mä ootan innolla. Ihan odotettiin kyllä, että päästään taas katsomaan, mitä tänä keväänä on vuorossa. Että tosi hyvää tsemppiä. Aikainen sunnuntai on mun herätessä ei harmittanut yhtään, kun sai näin hienoa taidetta katsoa. Ja se on ihan kamalinta, jos sulla on tyhjä lava, eikä sinne tuu kukaan, niin se on tyhmää. Niin ei semmosia puoleen siinä oikein. Niin, ne on erittäin ikäviä. Joo, ei ollut mitään jäisiä kohtia, kun viime kerralla oli aika paljon. Kiva. Kaunotarja, ei kaunotarja kulkuriku, kaunotarja hirviö. Välillä näkyy semmosia, jotka on sit tosi hyviä esiintyjiä. Näyttelijät oli loistavia ja ohjaajasta huoku se kaikki mitä hän osaa. Hyvä fiilis ja hyvä oli näytös. Viihdyttävä. Erittäin hauskaa. Erinomainen esitys, upea tulkinta, hauska, ajanhenkinen. Kyllä esitys oli kekseliäs ja tosi hyvin toteutettu ja hauska ja semmoinen hyvän mielen esitys. Aivan loistava veto. Sai nauraa ja tunnetta oli mukana hienosti. Kiitos. Suuret kiitokset mielettömästä elämyksestä. Oli hauska ja koskettava kaikilla tavalla. Todella hätkähdyttävä. Olen yllättynyt ja ylpeä koko porukasta. Kiitos. Paljon nähty vaivaa ja hyvä tulos. Kyllä. Oli oikein vauhdikasta.